Hei, aiheena kemikaalien sääntely ja EUn kemikaalilainsäädäntö. Eli kemikaalin sääntelyssä on eri tasoja. Ylimpänä on tällaiset kansainväliset sopimukset, jotka on usein monien eri valtioiden välisiä maailmanlaajuisia sopimuksia, ja näitä toimeenpannaan sitten EUn omalla kemikaalilainsäädännöllä. Mutta sitten näiden kansainvälisten sopimuksien toimeenpanon lisäksi EU-kemikaalilainsäädäntöön kuuluu myös paljon muuta sääntelyä. Eli EU:ssa on paljon tällaisia erilaisia kemikaaleihin liittyviä asetuksia, ja nämä määrittää sisämarkkina-alueen kemikaalirajoituksia. Ja sen lisäksi ne tosiaan toimeenpannaan näitä kansainvälisiä sopimuksia. Yksi tärkeimmistä asetuksista on REACH-asetus, sitten on CLP-asetus, POP-asetus, joka toimeenpanee Tukholman yleissopimusta. Sitten on tällaisia tuoteryhmäkohtaisia asetuksia, esimerkiksi kosmetiikka-asetus, biosidivalmisteasetus ja leludirektiivi. Ja sitten näiden lisäksi on myös muita kemikaaleihin ja niiden ympäristöpäästöihin liittyviä asetuksia, esimerkiksi jäteasetus, juomavesidirektiivi ja jätevesidirektiivi. Mutta tosiaan tässä EUn kemikaalilainsäädännön keskiössä on REACH-asetus, joka on tullut voimaan 2007. Eli REACH tulee sanoista Registration, Evaluation, Authorization and Restriction of Chemicals. Eli tässä asetuksessa velvoitetaan kemikaalien valmistajat ja maahantuojat tuottamaan ja jakaa systemaattisesti tietoa kemikaalien terveys- ja ympäristövaikutuksista, rekisteröimään käyttämiänsä kemikaaleja ja sitten osallistumaan myös kemikaaliriskien hallintaan. Ja yritykset on velvollisia keräämään tietoja sellaisten aineiden ominaisuuksista ja käyttötavoista, joita ne valmistaa tai tuo maahan yli tonnin vuodessa. Ja tämä maahan tuonti siis tarkoittaa EU-aluetta. Ja tämä rekisteröinti koskee näitä kemikaaleja sellaisenaan sekä myös seoksissa ja tietyissä tapauksissa myös esineissä olevia aineita. Ja tällä hetkellä näitä rekisteröityjä kemikaaleja on noin 23 000, eli nämä on siis kemikaaleja, joita valmistetaan tai tuodaan maahan yli tonni vuodessa. Eli paljon kemikaaleja kuuluu tämän asetuksen alaisuuteen. Tässä asetuksessa on 3 tällaista kemikaalilistaa, joista ensin on toi erityistä huolta aiheuttavien aineiden lista, eli Substances of Very High Concern. Eli jos epäillään, että aineella on terveys- tai ympäristövaikutuksia, jotka on tämmöisiä erityistä huolta aiheuttavia, niin se voidaan lisätä tänne listaan. Ja tällöin sen aineen käyttö ei ole vielä kielletty, mutta sen käyttöön liittyy tiettyjä velvollisuuksia. Ja tältä listalta tämä aine voidaan lisätä myöhemmin joko luvanvaraisten aineiden listaan, jolloin siihen kohdistuu lisärajoituksia, tai sitten rajoitettujen tai kiellettyjen aineiden listaan, jolloin sitten se on jo aika paljon vaatii, että se saadaan käyttää. Mutta aineen ei välttämättä tarvitse mennä tässä järjestyksessä, vaan se voidaan lisätä myös suoraan luvanvaraisten aineiden listaan tai myös suoraan kieltää. Mennään tarkemmin näihin listoihin, eli ensin tämä SVHC-lista, eli erityistä huolta aiheuttavien aineiden lista. Eli aine voi päätyä tälle listalle, jota kutsutaan myös tällaiseksi kandidaattilistaksi, eli se on kandidaatti muille kielloille, jos se on tai sen epäillään olevan syöpää aiheuttava, perimää vaurioittava tai lisääntymiselle haitallinen. Eli silloin puhutaan tämmöisistä CMR-aineista, eli carcinogenic, mutagenic tai reprotoxic. Tai sitten, jos sen on tai epäillään olevan hitaasti hajoava, eli pysyvä, biokertyvä ja myrkyllinen, eli tämmöinen PBT-aine, persistent bioaccumulative toxic, tai sitten erittäin hitaasti hajoava ja erittäin biokertyvä, eli tämmöinen VPVB, eli very persistent, very bioaccumulative. Tai sitten se aine voi olla vastaavanlaiseen huoleen aihetta antava kuin yllä mainitunlaiset aineet, eli esimerkiksi hormonitoimintaa häiritsevät tai hengitysteitä herkistävät aineet kuuluisi tähän kategoriaan. Ja tosiaan kun aine on täällä SVHC-listalla, niin sen käyttöä ei ole kielletty, mutta siitä tulee velvollisuuksia yrityksille. Ja tällä hetkellä tuolla listalla on yli 200 ainetta. Eli silloin kun aine on täällä SVHC-listalla, niin siitä tulee yritykselle niitä vastuita, jotka on
toimittaa käyttöturvallisuustiedote näistä SVHC-aineista tai niistä sisältävistä seoksista. Sitten pitää ilmoittaa esineen sisältämistä SVHC-aineista Euroopan kemikaalivirastolle eli ECHAlle. Pitää tiedottaa asiakkaalle tämän esineen sisältämistä SVHC-aineista ja antaa ohjeet sen tuotteen turvalliseen käyttöön. Ja sitten pitää lisäksi toimittaa tiedot tänne Euroopan kemikaalivirasto ECHAn SKIP-tietokantaan esineistä, jotka sisältää näitä SVHC-aineita. Ja nämä yllä olevat vastuut koskevat näitä yrityksiä silloin, kun SVHC-ainetta on tuotteessa yli 0,1 painoprosenttia tai sitä ainetta esiintyy esineissä yhteensä yli tonnin määrä vuodessa. Miten se sitten lasketaan se pitoisuus esineessä? Eli tosiaan tänne SKIP-tietokantaan ilmoitetaan ne esineet, joissa SVHC-aineet on yli 0,1 painoprosenttia. Jos esine koostuu monesta osasta, niin tämä SVHC-aineen pitoisuus lasketaan sitten monesta osasta kootun esineen yksittäisen osan painosta. Tässä on Tukesin sivuilta esimerkkejä esineistä, esimerkiksi yksiosaiset muovilusikat tai ruiskuvaletut puutarhatuolit olisi aina yksi esine. Ja sitten tuotteita, jotka koostuu monesta esineestä, on esimerkiksi sohva, ajoneuvo, esimerkiksi polkupyörä tai auto, kello tai elektroniikkalaite. Ja tässä on nyt esimerkki, tällainen kuvitteellinen esimerkki, miten tämä SVHC-aineen pitoisuus laskettaisiin esineessä. Eli esimerkkinä olisi nyt älypuhelin, joka siis koostuu osista. Siinä voisi olla esimerkiksi kuoressa jotain yhtä SVHC-ainetta yli tuo 0,1 painoprosenttia. Näytön osassa olisi joku pitoisuus, akussa joku pitoisuus ja kameran osassa joku pitoisuus. Eli siis sitten näistä yksittäisistä osista lasketaan se SVHC-aineiden pitoisuus, eikä siitä kokonaisesta puhelimesta. Ja nämä sitten ilmoitetaan sinne SKIP-tietokantaan. Tässä on esimerkki tuotteen SVHC-ilmoituksesta. Eli esineen vastaanottajalle, on se sitten teollinen tai ammattimainen käyttäjä tai jakelija, on toimitettava riittävästi tietoa tästä esineen turvallisesta käytöstä. Ja kuluttajalle tämä tieto on toimitettava pyynnöstä, mutta sitä ei ole pakko antaa automaattisesti. Eli tässä on nyt tällainen yksi tuotteen SVHC-ilmoitus, jossa on kerrottu aina, että mitä ainetta sieltä löytyy ja missä kohtaa se on siellä laitteessa. Eli tässä on sitten esimerkiksi näitä elektroniikkakomponentteja paljon, jossa on sitten näitä aineita. Sitten on tämä luvanvaraisten aineiden lista. Eli täältä SVHC-kandidaattilistalalta aine voidaan siirtää tänne luvanvaraisten aineiden listaan. Ja tällä listalla on tällä hetkellä yli 50 kemikaalia. Tätä luvanvaraista ainetta ei saa sille määrätyn lopetuspäivän jälkeen enää käyttää tai tuoda EU-maihin ilman lupaa. Ja tämän luvan saamiseen edellytetään, että tämän aineen käytöstä aiheutuvat riskit on hallinnassa, tai sitten sen sosioekonomiset hyödyt ylittää sen aineen käytöstä aiheutuvat riskit, ja korvaavaa ainetta tai menetelmää ei ole. Ja tämä lupa tämmöisen aineen käytölle annetaan aina määräajaksi. Ja tämän lupamenettelyn tarkoitus on siis varmistaa se, että nämä SVHC-aineet korvataan asteittain vähemmän vaarallisilla aineilla tai tekniikoilla. Sitten on tämä rajoitettujen kautta kiellettyjen aineiden lista. Eli tämä sisältää aineet, joiden käyttö on kielletty joko kokonaan tai sitten sitä on rajoitettu esimerkiksi hyvin tiettyihin käyttötarkoituksiin. Tällä hetkellä täällä listalla on yli 70 ainetta tai aineryhmää. Ja monille näillä listalla oleville aineille on annettu pitoisuuksia tai sitten näitä spesifejä käyttötarkoituksia, jossa niiden käyttö on sallittu. Sitten on CLP-asetus, eli Classification, Labeling and Packaging. Eli tässä asetuksessa säädellään kemikaalien luokitusta, merkintöjä ja pakkaamista. EU:ssa on yhdenmukaistetut luokituskriteerit ja pakkaus- ja tuotetietoja koskevat säännöt kemikaaleille. Tässä on esimerkkejä näitä CLP-asetuksen mukaisia kemikaalien varoitusmerkkejä, joita moni varmaan on nähnytkin ihan tavallisissa kuluttajatuotteissa.
toi vasemmanpuoleisin on terveysvaara, ja se merkitsee esimerkiksi sukusolujen perimää vaurioittavia aineita, syöpää aiheuttavia aineita, lisääntymiselle vaarallisia aineita tai elinkohtaista myrkyllisyyttä aiheuttavia aineita. Sitten on toi, missä on toi kuollut puu ja kuollut kala, eli se on siis vaarallinen ympäristölle, esimerkkein välitön vaarallisuus tai pitkäaikainen vaarallisuus ympäristölle. Sitten on syövyttävä merkki, eli voi syövyttää ihoa tai sitten aiheuttaa vakavan silmävaurion. Ja sitten viimeisenä on tuo huutomerkki, eli terveysvaara kautta vaarallinen otsonikerrokselle. Ja tähän kuuluu esimerkiksi ihoherkistävät kemikaalit, hengitysteiden ärsytystä aiheuttavat kemikaalit tai narkoottiset vaikutukset. Näiden kemikaalivaroitusmerkkejä alle kuuluu myös muita vaikutuksia, ja näitä on enemmän. Eli tässä oli nyt vain 4 kappaletta monista. Ne löytyy Tukesin sivulta ne kaikki. Sitten esimerkki siitä, että miten haitallisen kemikaalin rajoittaminen toimii EU:ssa. Eli lähdetään liikkeelle tuolta ykkösestä, eli ensin tehdään rajoitusehdotus. Eli jos sen kemikaalin katsotaan aiheuttavan ihmisen tai ympäristön terveydelle hyväksymättömän riskin, jäsenvaltio tai sitten komissio voi pyytää Euroopan kemikaalivirastoa aloittaa rajoitusmenettelyn. Ja tässä rajoitusehdotusasiakirjassa toimitetaan aineen tunnistetiedot ja perustelut rajoitukselle, eli siis riskit, sitten vaihtoehtoiset aineet, eli millä se voitaisiin korvata erilaisissa käyttötarkoituksissa, tästä rajoituksesta aiheutuvat mahdolliset kustannukset ja sitten myös hyödyt, mitä siitä saadaan. Eli sitten kun tämä rajoitusehdotus on tehty, niin siitä tehdään lausuntoja. Eli tämän asiakirja-aineiston perusteella tarkistetaan, että tämä ehdotus ensinnäkin täyttää lain vaatimukset. Jos se on lainmukainen, niin sitten ehdotus laitetaan julkisesti saataville sidosryhmien kuulemista varten. Ja sen jälkeen se menee tämmöiseen riskiarviointikomitean ja sosioekonomisesta analyysistä vastaavien komiteoiden lausunnoille, jotka sitten tekee nämä lausunnot ehdotuksesta. Sen jälkeen rajoituksesta tehdään päätös, eli Euroopan komissio tekee Euroopan kemikaaliviraston komiteoiden lausuntojen pohjalta päätöksen. Sitten tehdään muutosluonnos REACH-asetukseen rajoitusliitteen luetteloon, ja lopullinen päätös tehdään tämmöisessä komiteamenettelyssä, johon jäsenvaltiot ja Euroopan parlamentti osallistuu. Ja sitten ihan lopulta se laki menee täytäntöönpanoon, eli kun se on hyväksytty, niin se rajoitus koskee kaikkia alan toimijoita, joita on siis esimerkiksi kemikaalin valmistajat, maahantuojat, jakelijat ja vähittäismyyjät. Ja sitten EUn jäsenvaltiot on vastuussa sen rajoituksen täytäntöönpanon valvonnasta. Ja REACH- ja CLP-asetuksien lisäksi EUn kemikaalilainsäädäntöön kuuluu siis myös näitä tuoteryhmäkohtaisia asetuksia, joista tässä on nyt seuraavaksi muutamia esimerkkejä. Eli ensin kosmetiikka-asetus, eli kosmetiikan kemikaalisisältöä säännellään REACHin lisäksi myös kosmetiikka-asetuksella. Tähän kuuluu muun muassa kosmetiikkatuotteissa käytettäviä ainesosia, eli täällä on tämmöisiä tiettyjä kiellettyjä ja rajoitettuja ainesosia, sekä on myös annettu toisaalta tämmöisiä sallittuja väri- ja säilöntäaineita, joita saa käyttää kosmetiikassa. Sitten tämä asetus sääntelee myös kosmetiikan pakkausmerkintöjä ja ainesosien merkitsemistä. Ja tässä kosmetiikka-asetuksessa on myös kosmetiikan testaamisen koe-eläinkielto. Ja tämä kosmetiikkalainsäädäntö edellyttää, että kosmetiikkatuotteet on turvallisia käyttää normaalissa ja kohtuudella ennakoitavassa käytössä. Tässä on esimerkki, eli sellainen säilöntäaine metyyli-isotiatsolinoni. Sitä saa käyttää kosmetiikassa pois huuhdeltavissa tuotteissa enintään pitoisuudella 15 ppm. Mutta sitten sen sijaan iholle jätettävässä kosmetiikassa sen käyttö on kielletty, koska se allergisoi. Ja tämä aine on käytössä myös muissa tuotteissa, jotka ei kuulu kosmetiikka-asetuksen piiriin. Esimerkiksi maaleissa tätä on säilöntäaineena. Sitten on leludirektiivi, joka asettaa erityisvaatimuksia lelujen kemikaalisisällölle, muun muassa syöpävaarallisille, perimää vaurioittaville ja lisääntymisellä vaarallisille aineille.
Myös tietyillä aineille pienille lapsille tarkoitetuissa leluissa ja suuhun pantavaksi tarkoitetuissa leluissa sekä rajoituksia allergisoiville rahajusteille. Ja tämän leludirektiivin lisäksi näiden lelujen tulee myös noudattaa muuta kemikaalilainsäädäntöä. Ja tämän direktiivin tavoitteena on suojata lapsia näiltä haitallisten kemikaalien vaikutuksilta, erityisesti tämän heidän herkän kehitysasteensa aikana. Tässä on esimerkki, eli tietyt allergisoivat hajusteet, kuten savikkaöljy, on kielletty lelussa ja niiden jäämäpitoisuus ei saa ylittää siinä tuotteessa yli 100 milligrammaa per kilogramma. Sitten on biosidiasetus, ja täällä säännellään tehoaineita, joita käytetään ihmisten, eläinten ja esineiden suojaamiseen haitallisilta eliöiltä. Ja tässä jaetaan biosidivalmisteet 4 kategoriaan, eli on desinfiointiaineita, säilytysaineita, tuholaistorjunta-aineita ja muita biosidivalmisteita. Näitä biosidia sisältäviä tuotteita ovat esimerkiksi desinfiointiaineet, hyönteis- ja jyrsijämyrkyt ja sitten puunsuoja-aineet. Mutta tämän asetuksen piiriin ei kuulu kasvinsuojeluaineet, lääkkeet, kosmetiikka ja elintarvikkeet. Tässä asetuksessa asetetaan niin, että näitä biosideja sisältäville valmisteille pitää hakea lupa ja se voi sisältää vain sellaisia biosiditehoaineita, jotka on hyväksytty käyttöön EU:ssa. Ja myös esineissä ja materiaaleissa, esimerkiksi tämmöinen puulevy voisi olla tuote, niissä olevien biosidien tulee olla myös käyttöön hyväksyttyjä.